Aloita! Kiitos, Alex. Olet todellinen ystävä. Tiedät, että koen vaikeita hetkeä. Ihanko totta? Hei. Rehellisesti sanottuna olen itsekin vähän yllättynyt. Joo, se oli herkullista. Mele! Sinun kannattaisi harjata hampaasi jälkeenpäin, Mutta- Mele! Oi! Se on noloa! Älä tunne oloasi huonoksi. Okei, asioita tapahtuu. Toivon, että pystyn käsittelemään oman osani yhtä hyvin kuin sinä. Aloitetaan pienestä. Yritän ottaa ainakin yhden suupalan. Mitä? Se on outoa. Luulin, että se rapu liikkui. Minun on parempi ottaa toinen. On hyvä, että minulla on paljon valinnanvaraa. Mutta ensin hankkiudun eroon kaikesta ylimääräisestä. Julien, älä järjestä itseäsi. Mitä sinä teet? Ei mitään. Ei se ollut mitään. Minun piti vain Ei puhdistaa se rapu. ole mikään tekosyy. Katso, mitä olet tehnyt meille. Anteeksi, kaverit. En tarkoittanut niin. Kokeile jo! Herkullista! Vau! Toivon, että se olisi päätynyt kassiin. Kiitos katsomisesta. Olisin halunnut nähdä sen. En näe häntä. Mahtavaa! Olen onneksi erilainen kuin